Miksi ihmisiä tapetaan? Miksi jotkut raiskaa, jos lapsi ei käyttäydy? Onks se kelpo syy hakata? Miksi ihminen dokaa? Miksi juuri splipataa? Miksi vitus joku haluis heittää yhtään mitä hihaansa? Miksi Eetu Vanhanen himoitsee lapsia? Minkä takia on ees olemassa lapsipornoa? Miksi jossain maissa saa lapsen naida? Miksi joku haluis ees olla lapsen kanssa naimisissa? Miksi jotkut ihmiset on niin vitu sairaita? Miten joku voi saada kiksei siitä toista kiduttaa? Miksi eläimi rääkätään? Mistä minä tiedän? Miksi muura haisi kärtsätään suurennuslasiskidinä? Miksi ihmiset hakee perustelui tekoihinsa? Mikä vittu voi olla syy siihen, että oma perhe surmaa? Mä en ymmärrä, on ymmällä. Miksi ihmiset pysyy sisällä, jos on kylmä sää? Miksi ihminen valehtelee? Miksi ihminen ajattelee? Kun ajattelu ei selkeästi sovi ihmiselle. Miksi ihmisillä on aivot, jos ne ei käytä niitä? Miksi toiset pilaa aivoissa käyttämällä päihteitä? Miksi me ollaan olemassa? Minkä vuoksi me täällä ollaan? Miksi mistä ja miten tää kaikki on saanut alkunsa? Miksi jotkut puhuu Jumalasta ja pelastuksesta? Miksi ihmiset uskoo heppu, jota ei ois olemassa? Miksi me paritellaan? Miksi se on niin kivaa? Miksi me tunnetaan vetovoimaa toista sukupuolta kohtaan? Miksi homoi paheksutaan? Miksi negereitä orjuutetaan? Miksi vähemmistöä syrjitään ilman perusteita? Miksi mua masentaa? Miksi mua kiusataan? Vaikka olin täysin viaton, niin sain silti turpaa. Miksi vihaa harjoitetaan? Mikä siinä on hauskaa? Miksi ihmiset ei puutu, jos ne näkee, toista satutetaan? Miksi luontoa tuhotaan? Miksi ihminen tuho polttaa? Miksi ihminen haluu paskoa sen, mikä ei ole oma? Miksi ihminen on ahne ja oma hyvänen? Miksi ihminen ei ole koskaan mihinkään tyytyväinen? Miksi vilpittömiä ihmisiä on niin vähän olemassa? Miksi ihmiselle oma napa on aina etusijalla? Miksi ihminen ei voisi tehdä toisen vuoksi asioita? Miksi on pakko olla aina takaa ajatuksia? Miksi ihmistä kutsutaan sivistyneeksi, vaikka todellisuudessa ihminen on kaukana se? Miksi laki määrää? Miksi meillä on moraali? Miksi meitä on täällä näin paljon? Miksi me ollaan erilaisia?